Ei oo, tässä on G, tsekkaa Stara. Mä teen niin. Tee säkin ja hyvää syksyä. Moi. Tervetuloa Staran pariin. Nyt on nimittäin kyseessä historiallinen haastattelu lukuisten vuosia ja monien vaihdeen jälkeen. Jumalaut, meillä on Fintelligence mestoilla. Mitä äijät? Todella, todella hyvää. Itse ihan yhtä innoissaan kuin kaikki muutkin meidän palusta. Että tosi hyvä fiilis olla edelleen studiossa tehdä levyä ja nyt keikkailu alkoi ja odotetaan innolla, että päästään taas tänään näyttää Tampereelle, että mikä on meno. Juuri elastinen vei sanat suustani. Iso H, sulla on tapahtunut tässä vuosien varrella kaiken näköistä ja joskus tuossa, muistaakseni Kimmo taisi sanoa, että bändilevy ei tule ennen kuin sun soolo on tullut ja sehän tuossa tuli monien vaiheiden kautta. Kerro vähän näistä vaiheista. Idea tehdä soloalbumi lähti silloin, kun Elastinen lähti Inttiin. Sitten mä ajattelin, että mitä mä teen seuraavat puoli vuotta. No, rupesin tekemään sololevyä. Elastinen tuli Intistä. Sololevy ei ollut vielä valmis. Tehtiin kolmas levy, lätkäbiisi, kokoelma. Sitten mä olin vähän siinä vaiheessa, että nyt ei ehkä ihan hirveästi inspaakaan tehdä enää musiikkia. Sitten avasin silmäni, rupesin ajattelemaan omilla aivoilla, bla bla bla, totaali kieltäytyminen, vankilareissu, sit se tuli se levy. Et niin kun hyvin monta tällaista niin kun askelta piti ottaa, jotta sen sai valmiiksi, että olin itse valmis sen tekemään. Se kuulostaa ehkä yksinkertaisesti, mutta ei se ehkä noin yksinkertaisesti ihan mennä. Näin niin kuin pähkinäkuoressa nopeasti. Erittäin korni kysymys, mitä tämä vankilareissu vaikutti sun soololevyyn? Yllättävän vähän, silleen mä ajattelin ennen sinne joutumista, että se tulisi vaikuttamaan enemmän, mutta sitten loppupeleissä mä ehkä mainitsen sen yhdessä biisissä ja tein niin kun aiheesta yhden kokonaisen biisin vain. Että niin kun, et aika vähän se vaikutti siihen loppupeleissä. Et niin kun suunnitelmat sen, tai mä olin niin monta vuotta miettinyt sitä soololevyä, että et niin kun ei se hirveästi ehtinyt siihen vaikuttaa. No ei ole nyt tänään kolmas keikka tuossa sitten luvassa. Ensimmäinen oli Pipefestissä. Millä fiiliksellä siellä mentiin? Siellä oli kyllä niin kuin, en taas muista sitten, että milloin on tuommoinen fiilis, onko koskaan, että se oli aika henkeä salpaava meininki, me oltiin vielä panostettu itse paljon, että ostettiin pyrotekniikat ja kaikki lavasteet ja kaikki oli viimeisen päälle ja meillä on nyt semmoinen uusi systeemi keikoilla, että me saadaan niin kuin liikkuvaa kuvaa tuohon meidän keikkasysteemiin mukaan ja se on niin kuin tuonut ihan lisää ulottuvuutta lavalle ja tolleen. On ollut kyllä nyt tosi hyvä fiilis vetää keikkoja. Se eka keikko jännitti ihan tosi paljon, mutta nyt niin kuin alkaa jo vähän tasottua. Sä oot ehtinyt vetää aika paljon keikkaa tässä vuosien varrella koko ajan, mutta Henkka ei ole ihan niin paljon. Minkälainen sulla oli fiilis tuossa pitkästä aikaa stakella, varsinkin bändin kanssa? Kyllä solo-keikkoja mä tein varmaan joku tyyli reilu 30. Ehkä jotain siihen suuntaan. En ihan niin hirveästi ole kyllä keikkailu kuin Elastinen, mutta oli aivan tajuttoman loistavaa toi niin kuin Pipefesti-meininki. Ja tuli semmoinen niin kuin oikein tippaamaan linssiin, täytyy sanoa, että onneksi mulla oli aurinkolasit siinä keikalla, kun tuli vähän tippaa linssiin, kun se tuntui niin hauskalta pitkästä aikaa monen vuoden jälkeen. Se oli hauskaa, että siellä oli toi Chameleoneer, joka esiintyi meitä ennen, niin sen taustajoukot jäi katsoa sitten meidän keikkaa. Se sama manageri on tänään noiden klipsejä noiden kanssa täällä näin, niin se sanoi just, että ne oli ollut aika puulla päähän lyötyä, kun yhtäkkiä sieltä tulee kaljuvalkoinen poika Pohjolasta, tulee liekinheitin kädessä lavalle ja rupeaa rätkimään. Ne oli ollut se, mitä ihmettä tapahtui. Ensinnäkin se, että me esiinnyttiin vasta niiden jälkeen, niin se oli jo meille niin kuin iso juttu. Paippi on aina meille semmoinen, että siinä on pakko panostaa niin kuin kerran vuodessa silleen, että tehdään niin täysin kuin ikinä pystyy. Ja no totta kai me tehdään kaikki keikat sillä asenteella, mutta silleen niin kuin vielä sieltä on saatu vähän niin kuin taloudellisestikin tukea siihen, että pystytään tehdä prameemmin kuin muut keikat. Nähdäänkö tänään samanlaista, voi sanoa, että massiivista, megalomaanista keikkailua liekehititen kanssa Tampereella? Itse asiassa tuonne pakkohuoneelle ei noita pyrotekniikoita saatu. Ja tai silleen, että tämä on enemmän tämmöinen klubityyppinen, niin kuin todella, mä dikkaan tuosta salista ihan sikana ja silleen, että ollaan useasti esiinnytty siellä, siellä on hyvä soundi ja silleen, että kyllä meillä se videokuva on nyt tänään se spessujuttu, mikä meillä on mukana.